se oli tosiaan kivenhakkaa. Ja antiikin elämäntavassa kivenhakkaajien ammattikunta oli erittäin suuri, koska sitä kiveä käytettiin joka paikkaan. Ja se myös maailmassa tämä kivenhakkaaminen sen, että ymmärrettiin, miten kivi toimii. Eli ikään kuin joku katsoo sitä sopivaa kiviä, niin tajus vähän, että tämä on tämmöinen, että sitten sai sen kätevästi lohkeamaan ja ennen kaikkea, että se ei ole väärästä paikassa. Ja jos oli sitten semmoinen kivi, jos oli se riski, ei ruvennut ollenkaan sitä työssä. Ja on syytä huomata, että tämä olemisen tapa myös tarkoitti sitä, että oli poikkeuksellisen lahjakkaita kuvanteistajia. Toisinaan se oli kaverit, jotka osasivat tehdä kovatasoisia töitä. Ja sama juttu, jos ajatellaan, siellä antiikissa on kahvikuppeja, mutta erilaisia ruukkuja ja erilaisia astioita, ruoka-astioita, niin oli hirviä määrä käsityöläisiä, jotka kaivoivat sitä savia ja pyörittivät ja tekivät niistä sitten näitä käyttöesineitä. Ja kun niitä oli hirviä määrä, niin se tarkoitti, että siellä joukossa oli käsittämättömän päteviä, ammatillisesti päteviä ja vielä esteettisesti loistavia tyttöjä. No niin. Eli tämä käytäntö johti tämmöiseen mahtavan tulokseen. Ja nyt kun me elämme tätä aikaa, meillä ei tämmöisiä ammattikuntia ole, tehtaat tekee kahvikuppeja ja niin poispäin. Tietenkin sitten Posiolla on sitten tämmöisiä yrittäjiä. Mutta herää kysymys, että koska heitä on hirviän vähän, niin nouseeko se sitten todella tasokkaita teikuppeja tai mukeja tai vastaavia? Mutta määrääkö tämä meidän oleminen tästä? No joo, se Marxin kommentti tähän asiaan on sitten sikäli jännä juttu, että siis Marxista voidaan päätellä näin, että sitten uudella ajalla myös tämä taide ikään kuin rappeutuu tämän taustan takia. Mutta myös voidaan ajatella niin, että nämä antiikin kreikkalaiset, kun loivat taidetta, vaikka heillä on koko taiteen käsitettä, eli tuottivat kauniita esineitä, käyttöesineitä ja sitten erilaisissa rakennuksissa ja paikoissa sitten oli hyvä olla, koska siellä oli maalauksia, vestoksia, figuureja, mitä missäkin paikassa. Niin tämä voidaan myös tulkita sillä tavalla, että nämä antiikin kreikkalaiset eivät tuottaneet vain siihen kyseiseen aikakauteen sopivaa taidetta, vaan myös taidetta ikään kuin meille. Jopa siinä mielessä, että nämä kreikkalainen perinne on hirvittävän paljon määrittävä. Siis uuden ajan ihmisen käsitys siitä, mitä on taide. Marx huomauttaa, että Grundtvigissa teoksessa, että suorastaan antaneet kriteeri siitä, mikä on taide. Vaikka tuossa on tämmöinen ikään kuin murheellinen idea, yhteiskunnan se olemisen ikään kuin ensisijaisuudesta, niin tämähän tarkoittaa myös sitä, että ihminen kulttuurissa parhaimmillaan ikään kuin ylittää ne aikakautensa reunat tai ehdot. Eli voisi sanoa näin, että kreikkalaisessa taiteessa ja kulttuurissa yleisesti on jotakin ikään kuin ylihistoriallista. Ja myös sellaista, joka ei liity vain kreikkalaisen kulttuuriin. Ja tavallaan ehkä voisi sanoa näin, että
meidän pitäisi tavoitella sellaista, joka ylittää sen välittömää hyödyntä. Että se on sitä, missä ihminen on ikään kuin parhaillaan. Ehkä ne on niin harvoja historian hetkiä. Ja tietenkin on hyvä huomata, että tämä esittää tämä Snellmanin varoitusasia. Snellman esittää, että jos joku kuvittelee olevansa aikakautensa yläpuolella, niin ennen pitkään huomaa olevansa aikakautensa alapuolella. Eli tämänkin voitaisiin ajatella, että tässä toteutuu, tai jos tulee tämmöistä hybristä, ja nyt minä olen fiksumpi kuin muut, tai jotenkin minä olen enemmän kuin muut, niin sitten siitä tulee sen nemesis, eli lankeus. Kiitoksia Toivo. Kommenttipuheenvuoron aikaan sitten ja oikeusfilosofian dosentti Heta Kylli. Ole hyvä Heta. Kiitos. Ensin pikku kommentti liittyen tähän viimeiseen taidejuttuun, mitä Toivo sanoi, niin sanoit, että antiikin Kreikan käsityö ja taide on vaikuttanut nykypäivän taiteeseen voimakkaasti. Se täytyy muistaa, että hyvin suuri osa ihmisistä kuvittelee, että esimerkiksi kaikki nämä veistokset, figuurit oli valkoisia, niin kuin ne on valkoisia nykyään British Museumissa joka paikassa. Kaikki oli maalattuja ja hyvin värikkäitä. Et siinä mielessä se kuvitelma, että valkoinen on se taiteen ideaali, valkoista marmoria ja siitä veistetään sitten Venus tai Diana tai jotain, niin on varmasti se mielikuva, mikä useimmilla ihmisillä on, mutta se on väärä mielikuva siitä, mikä oli vallitsevaa. Mä haluaisin lähinnä sanoa kahdesta asiasta, no niin kuin vähän nykypäivän näkökulmasta. Ja se on toisaalta tämä telos ja toisaalta sitten hyve. Se ajatus siitä, että ihminen tunnistaa tai ihmisen pitäisi tunnistaa omat päämääränsä, se on mielenkiintoinen ajatus siitä syystä, että me voidaan, on tietysti se, miten Aristoteles täsmällisesti ottaen sitä ajatteli, mutta me voidaan ottaa siihen kaksi ihan erilaista kilpailevaa näkökulmaa, ja niin kuin nykypäivän yhteiskuntafilosofiassa meillä onkin kaksi aivan vastakkaista tulkintaa sille, miten ihminen tunnistaa päämääränsä. Et se perinteinen liberalismin perinnössä, puhutaan me nyt sitten tämmöisestä lokkelaisesta oikeusperustaisesta, tämmöisestä, mitä kutsutaan right-based ajattelusta, tai sitten utilitarismin traditiosta, niin molemmissa se ihmisen tulee tunnistaa omat päämääränsä, niin on hyvin siihen yksilöön sidottua. Siis totta kai ihminen nähdään oman traditionsa ja syntyperänsä ja kaikki muiden ihmisten vaikutuksen tuloksena, mutta sitä ei nähdä determinoivana. Vaan ajatus on se, että ihmisen tulee miettiä, mitä hän haluaa. Miten hän haluaa kehittää itseään, mikä hän haluaa tulevaisuudeltaan. Ja se suunta on niin kuin valistuksellisen optimistisesti kohti sitä tulevaa. Ja historia jätetään enemmän niin kuin selän taakse. Kun sitten taas nämä niin sanotut kommunitaristit, jotka ryhtyivät kritisoimaan nimenomaan tämmöistä optimistista tulevaisuuteen orientoituvaa päämäärä tai näkemystä, jossa ihminen valitsee tai vaikuttaa ainakin niihin omiin päämäärinsä, halujensa ja arvostustensa kautta, niin kommunitaristit erityisesti tunnetuimpia, tässä on Michael Sandel ja sitten tämä Alistair McIntyre, niin näkivät kauhistuttavana sen, että se päämäärän tunnistaminen olisi sitä, että me itse mietitään sitä, katsotaan mitä me halutaan. Sandel viittasi tämmöistä liberalistista ajattelua siihen, että me mennään ravintolaan ja sitten valitaan sieltä ruokalistalta, mitä me halutaan. Ja että eihän elämä voi olla tämmöistä. No toisaalta useimmissa ravintoloissa on niin hirveä ruokalista,
hinnallisesti ja laadullisesti siinä ei ole kyllä paljon valitsemista, niin että tämä on vähän huono analogia. Joka tapauksessa näiden kommunitaristien ajatus on se, että meidän pitää etsiä se päämäärä just sieltä itsestämme ja siitä traditiosta ja siitä yhteisöstä, jossa me ollaan synnytty ja kasvettu. Ja se vastakkaisuus näissä kahdessa näkemyksessä tulee hyvin esille just siinä, että liberalistinen ajattelutapa, että ihminen muokkaa omaa identiteettiä niillä valinnoillaan. Mutta kommunitaristit on sitä mieltä, että ihminen valitsee tiettyjä asioita sen takia, mitä hän on. Että se identiteetti, yhteisö, tausta, traditio vaikuttaa siihen, ohjaa meitä tekemään tiettyjä valintoja, eikä niin, että me mennään sitten shoppaamaan erilaisista kulttuureista ja yhteisöistä ja traditioista, arvoista, arvostuksista ja niin edespäin. Ja näissä molemmissahan, nämä molemmathan liittyy tähän päämääräajatteluun niin hyvin tiukasti onnellisuuteen. Että se liberalistinen ajatus on, että on onnellisuuden välttämätön reunaehto, että me voidaan itse vaikuttaa siihen, mitä me tavoitellaan, mitä me halutaan, mitä kohti me pyritään. Ja tämä kommunitaristit on sitä mieltä, että me ollaan onnellisia vain ja ainoastaan, jos me hyväksytään se minuus-identiteetti, joka meillä on lähtökohtaisesti. Ja sen takia sitä ei pidä hyljeksiä. Se pitää antaa ohjata sitä meidän taustaamme. Tuosta se on politikonista pieni huomautus, vaan me tietosmielessään me tiedetään ja ollaan luettu aika paljon, voidaan lukea vaikka kuinka paljon Ateenan poliksesta, kaupunkivaltiosta ja ateenalaisesta demokratiasta. Mutta yksi mun suosikkiajattelijoita viime vuosisadan alkupuolelta, nimittäin britti-idealisti Collingwood, niin kritisoi monessa yhteydessä sitä, että me puhutaan niin kuin melkein samassa virkkeessä Ateenasta tai antiikin demokratiasta ja nykypäivän demokratiasta, vaikka tietysti Collingwoodin ajan demokratia ei ole niin erilainen kuin meidän. Ja sanoo, että me ei voida, tai kysyy, että voidaanko me mitenkään mielekkäästi ja aidosti ymmärtää, mitä se antiikin demokratia oli, tai minkälaista siellä eläminen oli. Ja Collingwoodin oma vertaus on se, että jos me puhutaan samassa lauseessa antiikin demokratiasta ja nykypäivän demokratiasta, ja se on sama asia, kun me puhuttaisiin samassa lauseessa Trereimestä, joka oli kreikkalainen kolmisoutu, ja sukellusveneestä. Ne on ihan yhtä kaukana toisistaan. Sitten muutama sana niistä hyveistä. No, toivon varmasti tietää, että mä en ole hyveetikko. Mulla on aina ollut suruttomia vaikeuksia ymmärtää, että mitä se hyve itse asiassa on, mitä se hyveellisyys on, mistä me löydetään joku tulkinta ja merkitys sille hyveen ulkopuolelta. Ja koska mä oon konsekventalisti, niin mä tietysti haluaisin aina löytää jotain perusteluita sille, että miksi me nyt pidämme tätä ja tätä esimerkiksi ihmistä hyveellisinä. Et hyveellinen, se klassinen tulkintahan on lähinnä oikeamielisyys. Joku on oikeamielinen. Mutta sitten me voidaan kysyä lisäkysymyksiä. Siis analyyttisen filosofian hengessä. Mitä se oikeamielisyys tarkoittaa? Onko oikeamielinen se, joka tekee oikeita, hyviä tekoja? Ja sitten me ollaan taas siinä ongelmassa, että mitä me täsmällisesti ottaen tarkoitamme hyvällä teolla. Toimii oikeiden sääntöjen mukaan. No, ensinnäkin miksi sääntöjen mukaan? Mikä se perustelu tai oikeutus sille, että sääntöjen mukaan toimiminen on hyvä asia tai tekee ihmisen hyveelliseksi?
mistä me tunnistetaan ne säännöt, jotka on huonoja sääntöjä ja hyviä sääntöjä. Tämä kaikki liittyy, siis se hyveellisyyden ongelma, tai yksi kulma hyveellisyyden ongelmasta mun mielestä liittyy ensisijaisesti tähän hyvän käsitteeseen ja sen moninaisuuteen, mistä Gerhard von Wright on kirjoittanut aikanaan erinomaisen puhuksen The Varieties of Goodness, jossa hän analysoi sitä, just miten monimerkityksellinen käsite hyvä on. Jos mä ajatellaan, no ideaali olisi, että ihminen on kaikista voitaisiin sanoa, että tämä on sen monesta aina, että hän on hyvä ihminen. No mitä ihmettä se tarkoittaa? Onko se joku funktionaalinen ominaisuus täyttää hyvin tehtävänsä? Koska mehän voidaan sanoa veitsestä, että se on hyvä veitsi, jos se leikkaa hyvin, se leikkaa leipää paremmin kuin viivotin. Mutta jotenkin tuntuisi, että hyvä ihminen niin on jotain muuta. Tai kun sanotaan jostakin, voidaan sanoa Jokisesta, että Jokinen on hyvä ihminen, mutta huono työntekijä. Tai me voidaan sanoa aina sitä, että hän on hyvä työntekijä, mutta huono ihminen. Ja kaikki jollain tavalla ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Selvästikin nämä olla hyvä työntekijä on hyvin erilaista kuin olla hyvä ihminen. Ja ajatellaan, mä oletan, että täällä pohjoisessa monet asuvat omakotitalossa ja monella saattaa olla vahtikoira. Vahtikoira voi olla hyvä vahtikoira. Mutta ei se varmaan tajuta, että se on moraalisesti oikeamielinen vahtikoira. Vaan että se on merkitys se, että ei päästä pihapiirien tunkeilijoita, karhuja, susia eikä mitään muutakaan. Ja sitten tietysti se voi olla huono vahtikoira niin, että se ei koivaansa heilauta, kun joku rosvojen rikollinen astuu pihapiiriin. Tai sitä paitsi voi olla jopa paha vahtikoira tietysti, koska se voi porrastaa isältään. Mutta jos me mietitään sitä hyveellisyyden käsitettä, niin meidän on hyvin vaikea antaa sille mitään muuta niin kuin yksinkertaista määritelmää tai sisällöllistä tulkintaa kuin se, että no Aristoteles sanoo, että hyveellisyys on tätä. Tai joku muu, McIntyre, joka on tomisti, voi sanoa, mitä on hyveellisyys. Et se ongelma on se, että meillä on niin hirveästi erilaisia arvoja ja arvostuksia, jotka vaikuttaa siihen, mitä ominaisuuksia me liitetään hyveellisyyteen, jos me hyveellisyyttä sanana halutaan käyttää. Et niin kuin mä näen, se hyveellisyys liittyy siihen samaan ongelmallisten käsitteiden joukkoon kuin ylipäätään hyvyys, kauneus ja oikeudenmukaisuus. Kiitos. Mä olin näkyvillä. Hyvä, haluatko Toivo vastata? Mutta heti vai nyt? Joo. Jos voi ihan tuohon viimeiseen, jos hyvettä tai hyveellisyyttä ajatellaan, niin siinä on se näkökulma. Yrittää katsoa, että mitä täällä ihmisen päässä tapahtuu ja minkälaisessa mielialassa, miten hän ymmärtää. Eikä niin, mikä on lakituvassa katsotaan, että jos teosta on pahoja seurauksia, katsotaan siitä. Tai sitten toinen tapa, että onko ihminen noudattanut sääntöjä. Eli me voimme ikään kuin jonkun ihmisen toimintaa katsoa eri näkökulmista. Saanko mä heti sanoa tuohon, että mainitsit tämän lakikuvan, niin sinne juuri liittyy se suuri ongelma, että me ei nähdä sinne ihmisen pään sisään. Me ei voida tietää, onko teko ollut intentionaalinen vai ei. Onko se tarkoituksella tehty? Tämä Juha, toista päästä tietää tämä ongelma on sangen hyvin, että me ei tiedetä, mitä siellä pään sisällä on.
Ja tosiaan lainkäytössä niin se motiivien vaikutus siihen huomioon on monissa tapauksissa sitä, tai sanotaan, että koska sitä motiivia ei voida arvioida, niin se ei otetaan huomioon. Tässä niin katsotaan seurauksia tai vahinkoja. Mutta jos me olemme ikään kuin inhimillisessä vuorovaikutuksessa, niin silloin me keskustelemme voimme ajatella, mitkähän tarkoitukset tuolla on, ja jos ne on huonoja, niin sitten rupeamme kasvamaan. Vielä ehkä tämmöinen käsittely, just, että itse mielellään käytän oikeamielisyyttä ikään kuin yksilöllisenä yleensä. Mutta sitten se sosiaalinen neos, se oikeudenmukaisuus, aika niin perustava. Se antaa niin tietyn sävyn. Kiitos. Voisin lyhyesti kommentoida tuohon, että McIntyrella mun tulkinnan mukaan on se ongelma varsinkin, että se puhuu niistä hyveistä paljon, mutta se ei missään vaiheessa sano, että jos veitsen päämäärä on niin leikata leipää tehokkaasti, niin mikä on sitten se ihmisen vastaava päämäärä on suhteessa. Mutta mun mielestä se jättää sen varsin epäselväksi. Et verrattuna, minä sanon loppuun nämä. Verrattuna Aristoteleeseen tai näihin, joillakin, jotta idea on ainakin mulle kirkastunut paljon paremmin kuin McIntyren idea siitä, että mikä se päämäärä sitten on. Mutta voitte valistaa. Se, mitä McIntyre sanoo hyvin tuossa eksplisiittisesti, on se, että meillä kaikilla on omia rooleja. Ja se rooli siinä yhteisössä pitää sisällään tiettyjä tavoitteita, tai se, että sä täytät sen roolin hyvin. Että sulla voi olla roolina olla isä tai äiti, tai se työntekijä, tai monenlaisia muita asioita. Ja se rooli määrittää, mitä sulta odotetaan ja edellytetään, jotta sä olet hyveellinen. Ja jos sitä ei voi ruveta keinotekoisesti itse muuttamaan, vaan se on hyvin pitkälti sen yhteisön ja sen tradition määrittelemään. Että se voi aikojen kulussa hyvin hienovaraisesti muuttua se sisältö, mutta mitään väkivaltaisia muutoksia siihen ei voi tehdä. Ja sehän tietysti tekee tästä tämmöisen hyvin staattisen ja ei-individualistisen, sulla ei ole itselläsi oikeastaan mitään sanottavaa siihen, miten sä toimit. Vaan todellakin se on rooli. Ja mun mielestä rooli on hyvä, mä näen sen, tai ajattelen sitä ihan niin kuin suorastaan tämmöisenä näytelmällisenä asiana. Että sun pitää nyt sitten esittää sitä roolia elämässä, jos sä haluat toimia oikein. Ja jos sä poikkeat siitä, niin silloin tietysti se yhteisö on oikeutettu paheksumaan sua. Ja mulla ei ole vaan sanoa, että tämä juuri on aika funktionaalinen tulkinta, että verrattuna siihen, kun Toivo jossain kirjoitti, että kun voi elää, niin elää eettistä elämää, kunnes ei enää elä. Siinä toteutuu jotakin surumielisen kaunista. Että tavallaan niin kuin ajatus siitä, että hyveet pohjimmiltaan oikeastaan niin kuin on jotain enemmän kuin tämän kaltaisia juttuja. Mulle se McIntyre jättää sellaisen olo, että se jättää niin astumaton vastaan. Mulle se jättää sellaisen olo, että mä en ymmärrä alkuunkaan, miten joku voi ajatella sillä tavalla. Tämä on sama. McIntyre on tomisti. Ja tomisihan perustuu katolisen kirkon ikiaikaisiin oppeihin. Niin kun se yhdistetään kommunitaristiseen ajatteluun, niin mä työnnän sen hyvin kaootisesti. Joo. McIntyre on vähän kommunisti alun perin, täytyy muistaa se, että se tuli herätykseen. Se on jo vaarallinen yhdistelmä, kun on kommunisti ja tomisti. Mutta McIntyrella on myös tekninen hyvä määritelmä tuossa After Virtue-teoksessa. Ja se menee jotenkin tällä tavalla, että meillä on praksis. Tätä on muistelmia kommunismin ajalta, eurokommunista ja pehmeästä kommunista. On siis praksis. Ja silloin sitä praksis, joku käytäntö, joka on sosiaalisesti konstituoitu ja makaa sosiaalisella pohjalla. Sitten ihmisen jokainen toimenpide tavoittelee jotakin hyvää. Siis näin. Ja tämä taas on Aristoteleesta, koska Aristoteleella kaikki toiminta suuntautuu toimijan näkökulmasta hyvään.
siis on praksis ja toimintansa suuntautuu hyvään. Ja nyt jos se toiminnan hyvä päämäärä on sisäisessä suhteessa siihen praksikseen, niin silloin kyseessä on hyveellinen toiminta. Saan ottaa vielä esimerkin, jos otetaan jalkapalloa, niin jalkapallossa sisäinen hyvä on maalinteko. Ja jos se suuntautuu se toiminta tarmokkaasti maalintekoon, niin se on jalkapallon kielellä hyveellistä toimintaa. Praksiksen kannalta sisäinen hyvä ja sen tavoitteleminen on hyveellistä toimintaa. Ja tässä on tämmöinen aivan selkeä aristoteellinen, skolastinen tapa hahmottaa se hyveellisyys. Eikä siinä ole mitään epäselvää, sitä voisi olla kritisoida, se on luultavasti ihan hassunkurinen ja liian kapea ja ad hoc määritelmä, mutta ei se ole epäselvää. Niin minä sanon vielä, en viettäisi enempää aikaa sun täällä puheenjohtajana kuitenkin, niin sen, että tämä ei niinkään tämä hyveen määritelmä, ei ole se mitä minä tarkoitin, vaan enemmänkin se päämäärän keskustelu siitä, että mikä on ihmisen päämäärä. Että tuo tekninen määritelmä ei ole mitenkään epäselvä. Ihmisen päämäärä on aina jonkun praksiksen sisäinen ja hyvä määräytyy sitä kautta. Siinä mielessä hetasanon kommunitarista. Niin ymmärrän kyllä tuo, mutta ainakin mun mielestä se jättää avoimen kysymyksen siitä sen päämäärän luonteesta. Että tavallaan sen praksiksen ulkopuolella ei ole mitään tässä. Ei ole. Mutta Kari oli. Joo, no mä en puutu tähän keskusteluun, mutta tuli tuossa mieleen, kun sä viittasit tähän nykyyliopistoon ja taas siellä tämä sivistyssanakin vilahtaa. Mehän oltiin yhdessä 70-luvun puolivälissä Matti Muhosen, joka oli tämmöinen sivistysyliopistoaktiivi Jyväskylässä, niin hänen oppilaitaan. Ja silloinhan yritettiin näitä putkitutkintoja tuoda yliopistoon, mistä nyt kuulemma sitten Helsingissä viimeinkin aletaan ehkä irtaantua, kun aletaan kanten tutkintoja laaja-alaistaa. Se on tietenkin näin yleissivistävän oppiaineen kannalta ihan hyvä, mutta huomasin tuossa, että varmaankin Aristoteleestakin voisi käyttää tämä sivistysyliopiston aatteen palvelukseen, jos ajatellaan, että ihminen on tosiaankin poliittinen eläin, jolla on järki. Siis Aristoteleessa liittää nämä järjenkäytön ja poliittisuuden yhteen, niin jos oletetaan, että me yliopistolaiset nyt edustetaan tätä intellektuaalista eliittiä, johon Aristoteles tietenkin viittaa, niin olisiko nimenomaan yliopistojen ja meidän tehtävä pohtia niitä päämääriä, eikä vain alistaa itseämme näille taloudellisille päämäärille, jotka tietenkin Aristoteleen mukaan on tällaisia alatason päämääriä. Meidän tehtävähän on ihmetellä, tutkia teoreettisia asioita ja muuta tällaista hyödytöntä. Maininta oli tämä Helsingin luentosuoren hyödyttömästä tieteestä. Eli säätään Aristoteleen niin kuin hyödyllisenä tältä kannalta. Ja toki tämä poliittisuuskin kuuluu yliopistoon. Meidän täytyy täällä keskustella kriittisesti yhteiskunnallisista päämääristä ja sen keskustelun täytyy vapauttaa. Yhteiskuntatieteellä on myös tärkeä rooli. Otetaan tähän lyhyt vastaus ja sitten vielä kommentit seuraavaksi. Ensin Toivo. Ilman muuta. Se on minusta outoa, että kuvitellaan ikään kuin se viisaus on siellä opetusministerissä. Siellä osa ihan väärän asian. Siellä on kasvatustieteilijät lähinnä kai. Teologinen kasvatustieteilijä. Tässä on vielä se ongelma, että ei se tieteen kehitys historian kanssa ole. Ei se ole ollut sellaista suunnitelmaa, että ei se mennä. Vaan se on nimenomaan arvaatus ja paradoksaalista. Ja siinä on juuri se, että kun tulee teoreettisia oivalluksia, niin kas kummaa, ne saa yllättäviä merkityksiä sitten arjen tasolla. Well, at the beginning of this little conference here, I gave Heta an article that was in the Helsinki Sanomat in 2002.
And it was entitled Philosophy Professor Says Modern Cult of Efficiency Confuses and Troubles Her. And for years I had my students discuss whether or not we are living in a cult of efficiency when it comes to Finland. But in the article, she talks about that students are being encouraged to graduate as quickly as possible in order to enter into working life. And she says that something is missing in all this. Maybe what's missing is the value of studying is missing. And then she goes on to say a few other things, but one of the things that she says that really caused me to think a little bit, she says that I can't help but feel bothered by the direction of Finnish society and by the direction of Finnish university life, because students don't have much time for reflection. So she says, I can't help but feel bothered. I keep wondering who exactly is leading us. In which direction are we being led, and on what terms? Now I'm thinking, over 14 years later, from 2002, and it seems like this cult of efficiency is still very much a part of Finnish life, is still very much a part of university life and academic life, or just schooling life. But I guess I want to get a comment that, who exactly is leading us? And I want to tie it into ethics and community. Henry Giroux wrote a book just a couple years ago, and he called it Zombie Politics. And his main thing was that we are being governed by zombies. In other words, we're being governed by people without feeling, without heart, without soul. Everything is just facts and numbers in the market. And I guess my question is that if Henry is right in his book Zombie Politics, that we are being governed by zombies, where, for example, does morals come into play? Where does ethics come into play? Because if in 2002 students were studying to get out as quickly as possible to enter into working life, and this has continued for 14 years, aren't we ourselves afraid that when we finish our education, we are nothing more but zombies too? That the zombie culture has infected us to become zombies, so we don't ask questions about Karl Marx. Was Marx right about capitalism? Is Bernie Sanders right? Is Jeremy Corbyn right or wrong? I mean, I just feel that we're getting one perspective, and that is the neoclassical perspective. And I was just wondering what the philosophers would like to say about that. But I want to thank Hetta for this article, because it elicited a lot of discussion in my classes about the cult of efficiency. Thanks, Bob. Hetta, maybe you want to comment? Well, somebody else here. I didn't quote it at length now, so. Okay. But I very much still agree with what I said at the time. Ja sitten Helsingin kandidaatti tutki. Niin kuin mä tolle. Jaa. Mä sanoisin tästä kandidaattitutkinnosta vaan sen verran, että miten me sivistys määritellään? Kun sanoit, että nyt, tai olit ilmeisesti sitä mieltä, että tulee laaja-alainen kandi, niin se on hyvä asia. Mä näen sen toisella tavalla. Mun mielestä sivistysyliopiston pitää nimenomaan opettaa syvällistä tietoa, mennä syvälle asioihin. Ja se mitä mä näen nyt... Maisterivaiheen asia se. Joo, mutta ehtiikö siinä kaikessa sen, että tässä on nyt pelkona, että sitten vasta siellä tohtoritutkinnon tasolla päästään syvemmälle. Et kun mä oon katsonut Helsingin yliopistosta suunnitelmia näistä kanditutkinnoista, niin kyllä se aikamoista epämääräistä yleistä sälää on, missä ei kauhean hyviä pohjia välttämättä mihinkään tule. Mutta nyt sä voit jatkaa. Niin nopea kommentti tähän, että perussuomalaisten hallitusohjelmassa on pykälä, jossa sanotaan, että yliopistokoulutukseksi riittää kandikoulutus ja sillä mennään töihin. Ja se kandikoulutus on tarkoitettu nopeuttamaan urakiertoa siten, että saadaan jotakin perustietoa yliopistolta, että päästään työelämään kiinni, ja sitten eliitti hakee edelleen maisterivaiheen tutkintoihin, jotka sinänsä on sitten ehkä tieteellisiä ja spesialisoituneita, ja sitten tutkijoiden määrää vähennetään radikaalisti, koska yhteiskunta ei ilmeisesti tarvitse niin paljon tohtoreita.
erityisesti niitä tohtoreita, jotka on tohtoreitunut tämän buumin aikana, joka aikaa saatiin sillä, että tohtoritutkinnon vaatimustaso pudotettiin puoleen. Ja tämä on perussuomalaisten juoni suomalaisen yhteiskunnan turvallisuudeksi koko ajan. Timo is saying that the Finns party is leading us. In a way, they're leading us, but of course, this has been going on since Espoo Aho's government. This push towards neoliberalism and the destruction of modern liberalism has been occurring at a rapid rate, especially in Finland. And it's surprising for me how people just go along with it. And it makes me a little bit concerned that the Finnish public are becoming zombies too. I mean, when I listen to government leaders speaking over 2 decades now, I don't hear anything about people. I just hear numbers, efficiency, productivity, investment, finance, but the whole human element is missing. And so, for me, I think Henry would be right that we are being led by zombies who want to turn us into zombies. But anyway, you know, Henry's on YouTube discussing zombie politics. So if any of you want to listen to what he has to say, he says many interesting things about zombie politics. But this would be my concern, is that it's the whole neoliberal perspective that is overwhelming students. And of course, a major part of the problem is how useful is seen and understood. I mean, useful is connected only and solely to economic benefits. Exactly, yeah. Economic usefulness. And nobody sees how useful for people's flourishing all these other things. I mean, learning and discussing and criticizing and all these other things are. Yeah. The good news is that students are waking up, maybe not here in Finland, but they are waking up, for example, in Britain, and students have organized something called Rethinking Economics, because they were tired of the neoliberal view of economics, and they're demanding more pluralism. In other words, they want professors to give different perspectives, who actually believe in these perspectives so they can compare. And this movement is spreading to many universities in Europe and also in America, but it hasn't reached Finland yet. But it's Rethinking Economics, and they have a Facebook page, and they have a website, and students are contributing their ideas and thoughts. But this gives me hope for outside of Finland, but not much hope in Finland. But also, at the same time, I wouldn't say that only the neoliberalists are guilty here, but I'm very much afraid of the conservatives as well. Yeah. Because usually conservative means that not much appreciation is given for liberty or for criticism and all these vital assets we have or may have in a good society. Okei, kiitos kommenteista. Me ollaan 2-3 minuuttia myöhässä aikataulusta ja tehdään niin.